Teollis YouTube-yhteiskunta ja X-Existence-klaani. Ja sessio 15 Persona 4 kanssa alkaa. Viime kerran jälkeen ollaan vähän käyty offscreen grindaamassa. Ja siitä syystä mä voisin auttaa ohjelman kanssa, koska muistaakseni me saadaan aikaiseksi nyt jonkinasteisia fuusioita. Onks mä jäänyt jotain tästä paitsi? No et muuta kuin perusvihollisten tappamista. Ja muistaakseni mä jonkun muutaman quest-itemin löysin. Mut sä et oo vielä käynyt mitään palauttamassa? En enkä oo käynyt vielä siellä uudessa paikassa, mihin me nyt seuraavaksi mennään. Niin, eikö se ollut jotain näitä vanhoja bosseja, mitä piti päihittää niinku siellä Jukikon linnassa? Niin sehän me hoidettiin. Se me hoidettiin, joo. Mä kävin testaamassa sitä Kanjin paikassa olevaa bossia ja sen kanssa meidän ei kannata vielä kähinöidä. Se antaa meille turpaan hetkinen. Kisu. Tai korjattakoon, että kyllä se on voitettavissa, mutta siihen menee vähän turhan paljon resursseja. Kisu. Vitsi. Kun nyt muistas, mitä ne yhdistelmät olikaan. Eli Kanji vaan mennään eteenpäin. Mennään eteenpäin. No, tässä ei olisi yhtään huonompi. Unicorn. Tuossa toinen unicorn. Tää on jotenkin soothingly rauhoittava tää melodia tässä. Toivottavasti ei satu enää niitä, miten kerran oli se yksi fuusiokelli. Niin accidentteja. Niitä voi kyllä tulla. Ei kyllä... Hetkinen. En oo silleen kiinnittänyt huomiota, että maksaako nää rahaa nää fuusiot tai... Fuusiot ei, mutta jos sitten jos ostaa takas noita vanhoja, niin sehän maksaa. Niin sen tiedä, mutta fuusiot ei. Ei. Sinänsä ei mitään maksa, mutta... No, turhuutta se on sinut. Anubis. On vaan vielä matkaa siihen, että on sais. Ganga. Ai niin, tää oli yksi mikä olisi. Oppan Gangan style. Tää olisi aika hyvä. I can't even grasp it, mikä otus se on. Se on joku tommonen käärme. Jolla on ihmisen kasvus. Pitää kyllä ostaa sitä takas. Ainakin vissiin nämä kaksi, mutta... Meillä pitäisi olla kyllä rahaa ihan hyvin. Ketkä tämä ja... Vama Titania ja Priestess otetaan tätä Hypixia otetaan takaisin, kun tämä on ohi. Iso sisko, eikö meillä ollut sitä? Siis on vielä, mutta se menisi tähän fuusioon. Mutta joo, we'll do this. Ja fingers crossed for no accidents. Joskin ne on kyllä hyvin harvinaisia. Se mitä mä oon pelannut läpi Golden ja Vitalla sen, mitä 4 kertaa, niin mulla on tullut 2 accidenttiä koko sitä aikana, niin... Aika hyvät on kertoimet. Sehän on itse asiassa yks, kun siinä Vita-versiossa on achievement, ja yks achievementti on, että get an accident. Yay. I am Ganga. I shall always remain by your side. Onko se mitenkään mahdollista, että tässä välissä, kun se näyttää oikean muotonsa, että siitä vielä tulisi accident vai? Ei tossa vaiheessa enää voi tulla. Mind slice. Kuulostaa aika brutaalilta. Good luck. Ja paljon muutakin. Onko toi vielä nainenkin? No ainakin se feminiini olonen on, että... No, ainakin. Confused boot. Boost, ei boot. Sitten kysymys, että... Taisiko sitä ottaa? Mitä niin? Kun nyt meille mahtuu vaan noin 8 kykyä, niin jos me nyt halutaan toimeen, pitäis luopua jostain muusta. No, luulisin, että se on aika helppoa. Modifice that bonus to all fools. Niin se olisi just ton kanssa, voisi toimia yhteen toi tekee tuota confusionia, niin... No toi Raku kai se olisi varmaan Jukikolle aika hyvä, eikö? Joo, jolla muistaakseni on toi. Näetkö sen voisi sitten sen tilalle? No, mä en ole muutenkaan juuri käyttänyt noita, joten...
laitetaan se tuohon. Forget about it! Tuleeks vielä yksi? No tolle, no noille saa näkyä. Ai jaa, se on vielä. Mitä? Fusion Forecastin alla, niin tulee vielä lisäbonusta. Excellent. Näin sentään näköjään saa enemmän liikennopetettua kuin Pokemoneille. Niin. Ja sitten takas ostaa. Niin on, nythän meillä meni ne osaset siihen Unicorniin. No, ei se meillä ole. Ei meillä ole. Kenties another time. Katsotaas. Mikä another time? Niin, rekena another time fuusioidaan se unicorni. Niin paitsi jos... jos osaan sitten takaisin niitä, mitä siihen tarvittiin. Mitä siihen tarvittiin? Muistaiskohan nopeesti. Katsotaas. Mm-hmm. Se oli siinä. Se oli jompikumpi näistä ja... Ootas. Ja toi metalla ja olisiko ollut se? Joo. Heikko, syystä ei kyllä halua pitää yhtään mitään meidän listoilla, missä on nimi Devil. Niin et siis haluaa näitä Devil Arcanan persoonia vai? No sanotaanko, että puoli joke, mutta mä en tiedä, onko siinä ollaks niin kauheasti käynyt. No ei kyllä olla tähän mennessä. Ei se ollut toi. No siinä meni vähän rahaa hukkaan sitten. Onneks sä voin katsoa sitä paremmalla tavalla, millä sä ekan kerran? No mut mulla taisi olla se mukana tuolla, että... No, no sitten siinä tapauksessa niin... Pixie's back! Pixie's back! Siis Pixies iso sit, tai no miksei Pixiki? Kahden eri tavalla toimii. Mothman, Mothman. Tulee lähinnä joko Stockman tai Dotham mieleen. No jos on taas väärin, niin tehdäänkö nyt sitten tämmönen temppu. Että ulos tuolta. Heitetääs. Heitetään lammas hemmettiin. Dismissed! Taakse poistu! Tai minne liit. Batteri asento! Lepo asento! Taakse poistu! Batteri! Taakse poistu! Batteri! Tä? Jos joku tuntee tuon referenssin, olen kyllä aika hämmästynyt. Voitko vähän avata? No se on Tiltistä, kun niillä oli aikanaan tämmönen kilpailu, että niin... Kun toi SOCOM US Navy Seals oli uusi peli ja siinähän yksi idea oli, että niitä sotilaita voi komentaa omalla äänellään antamaan niille käskyjä. Ja niin kuin tämmönen kilpailu, että oletko synnynäinen johtaja, että osaatko käskyttää joukkoja. Ja sitten kun oli, vaihtiin kolme voitto tätä niin esitystä ja toi oli yksi niistä. Ja sitten muita oli, että Assi, hyökkä Assi, Assi pie puoles Assi, joo Kostas. Mikä tuo on joku persona, mikä mä näin Sarasvati? Kenties jotain sukua Sarasvuolle. No siellä on se unicorn. Keillä sen sit saa? Metallaraksalla King Frostilla vai? Joo. King Frostista pitää luopua. No, ostat sen takas sitten kans. Mä tehtiinkö tuolla Metallalla ja Raksalla mitään vai? No ehkä Raksalla oikein enää. Entä Metallalla? Niin, Metallalla vielä vähemmän. Niin. Pelasin vielä kerran ainakin. Näyttäisi ihan hyvältä. Niin tällä kertaa ei ole mitään versiota. Namaste. We shall call you Rarity. But that doesn't look like a female. Oisko vaan ton ääni vähän niinku Sheeran toi unicorni.
tiedätkö miltä se Shiran tää lentävä unicorn kuulostaa? Mikä on Shira? Shira, se niinku naispuolinen hiimen. Ah, Shira. Mä luulen, se on niinku S-H-I-R-A. Ah, sehän niinku on semmonen, nostaa se kylikkää sen yleensä tossa videossa, on just se Shira He-Man Christmas movie tai jotain, niin se ihmettelee sitä, kun se hevonenhan kuulostaa niinku tyysä, että let's do this, Shira! Sillä on niinku semmonen älytön manly voice niinku. Mä ainakin panetti kuttaa ja ainakin rohkeampi kuin se He-Man, niin se, mikä nyt on se Gringer, mikä se niin Gringer, niin joo. Tiikeri, niin. Niin no, tiikerinähän se on rohkea, mutta... Tai siis taistelutiikerinä. Niin, mutta muuten aika... Muuten se on ihan täys pelkuri, niin... Mitä toi Evil Touch tekee? Initiates fear. Strikes fear in folks' heart. What is he, Sinestro? Ei avautunut sulle vissi. Kyllä, se mä tiedän, mitä sä tarkoitat, mutta... Recon. Sit se voisi olla hyvin, sitten kun sen saa... Recon? ja taas vähän bonusta, nice. Thank you. Ja sitten vie sen Frost takaisin, eikö? No käydään ainakin kattomassa, että... En ole ihan vama, tarvitaanko sitä edää, mutta... No. Onks mitään rikkoa, niin toi... Se King Frost, se oli se, kumpi se oli, King Frost vai Jack Frost? King Frost. Se. Jos on eläintä rahaa riittää, niin otetaan sen paikka. Ei, jos ei muuta edes nostaa pistiin. Musta on aina cool, at least one cool guy in our team. No mutta sitten I give control to you. Siinä meni jo 12 minuuttia. Ja muistaaksä enää, miksi me tultiin tänne silloin viimeksi? Vähän niinku alun perin. Eikö sulla grindailemaan vai? No grindailemaan, mutta myös meidän pitäisi jo mennä Riseä pelastaa. Sehän on nyt joutunut TV:n sisään. Ai niin tosi. Eli mene puhumaan Tedille. Ei tarvita parannusta ketulta. Ei, kato nyt, mehän on melkein täynnä. Kansilta puuttuu pien nokare energiaa, mutta that's fine. Did you find out more about this girl, Rise-chan? Uh-huh. Her real self. I see. She's just like me, the delicate, sentimental type. Well, I'm not so sure about delicate, but sentimental. Yeah, I guess. There's something out emotional, there. At is least. This it? Did I find her? No, Mr. Minetti. Follow me. I'm not your nose. Follow my nose. It always knows. Of course. Dark room. No kunhan ei ole red room. What is this place? It's all dark. No, that's better. I guess. It looks like someone hearts this place. Okei, okay, ei mun paras läppä. Wow, is this a... Kyllä. Kyllä. Oh, like the kind you always find in resort towns. I think you're right. Oh, but we don't have one. Our inn is not like this. So what? Is that too tacky then? Or too low key? Huh. So this is a strip club. You just had to say it, Kanji. Strip? Totta kai Teddy innostuu. Is it's the thing zebras have, right? Okay. Don't even know what to say to that. You know, strip stripes. Eikö se ole hyvä, että se on niin viaton tavallaan? Strip like a zebra, right? Right? Mä en tiedä, I'm funny. I'm funny. Ai se oli vitsi. Mä luulen, se oli tosissaan. So bright here. Even with the glasses on, my eyes hurt. How about sunglasses then? Doesn't anyone get the joke? Okay, let's try one more time. Se on kuin yksi kaveri, mikä me tunnetaan. Jaaha. Tai mä joskus. Strip.
It's something zebras have, huh? Huh? You know what I mean? Nice. Wow, harsh. Zebra? Sorry, what are we talking about? Oh boy. I won't say it again. Mm. Let's hurry on. Koska ei sano, että I am funny. Vähän kuin nostalgia critic sanoisi tässä vaiheessa. Why is everyone talking? A person is about to die. Possibly. Smoothly. What is this smoothie place? Niin on ihan hyvä tiimi meillä onkin jo kasassa, joten suoraan sisään vaan. Pitääks joku jättää ulkopuolella? No se on nyt tässä tapauksessa on jouskei, mutta... Ei se on ok? No ainakin mä sanoisin, että on. Koska tää on semmonen tiimi, mitä mä käytän suurman osan aikaa peliä. No more Jiraiya! Well, maybe some other time. Maybe. Let's dance! Sanois tää Dimitri tästä Sly Cooper -gameista. Tää ainakin sen biisi. Jännä on. Tää on kyllä kiva värikäs tää paikka. Kyllä mä tykkään. Tuo oli varmasti. Wanna do a pole dance? No Dimitri kyllä tykkää sitä sen taistella. Odotas. Jokin mä pääsin olla mun kustaakseni. Mites sen talottaa? Se ei nyt sattu vaan. No aina juu joka auttaa. Yleensä ei ihan aina. Sure mä oon luultavasti niin hetkinen, oliko se Reimu. Voisko sitten olla, että ne eivät pidä tulesta? Tulesta. Okei, tuli on. No. Kokeile jäätä. Veikkaisin näihin joku elementti heikkous. Ja mabufu. Mä se taisi olla oikea siis. Jep. You can stomp me any day. Niin kuin Crimson Viper Street Fighterista olisi, are you some sort of masochist? Vai se oli vitsi. Mihin suuntaan? Vai on itse tänne päin menossa? No kato se ovi ehkä tota ensin. No siellähän on arkku, joten... Pink jarkku! Ihku! I like pink! Ihku! Soul droppi, ihan hyvä. Mitäs tekee? Palautti noita spirit pointteja. That's the spirit. I mean, that's how you kill a spirit. Or... No, jos kuvitaan, että ne on henkiä spirits, those things. Now that's a big one. It's a muck. Sorry. Do your worst. Eiku, älkää. Au! Se sattui. Sorry. It's not strong. Two enemies left. Eiks tää voi parantaa? Arve. I can't defeat it. Taas vielä. No joo, yritän jäädä taas joo. Someone finish it off. Sensei's back on his feet. Juule voi nyt ottaa jotain parantajaa. Katos persona. Alaspäin. Ei, perhana, mä muutin vaan kattoo. Toi, sä voi vielä vaihtaa. Ei voi. Perhana, sori. No kato mitä skillejä tällään sitten on. Veitskasilla, sijoilla, skalpeetko teillä kuitenkin. No, voit kyllä katsoa, onko ne sähköitä heikkoja vai? No, oota sitä ennen. Ota back. Paina R1 ja nähdään, kuka on seuraavassa vuorossa. Toi on noista vihollisista. Pitäisikö mennä pienen riskillä? Ota Rampage. Jos se vaikka pieksisi noin hengiltä. Yeah.
Yes. No pikku pian kuu kannatti. Iron eyeball. Pystytäänkö me nyt tässä ottaa jotain parantavaa? Joo. Jos oli vielä mun mukaan. Painan kolmiota. Skill. Se ihan yli. Ja Yukiko. Ja... ota dia. Ai sitä voi tässäkin tehdä. Joo. Ja heitä. Se on varmaan riittää juulepamaa pari. Ja vielä yksi vaikka. Noin. Eikä toi ole ihan tarpeeksi hyvä. Mitä sitten tässä elonossa parantaisi asioista vai ottaa? Meneekö tänne näitä erikoispisteet vai? Menee joo, mutta niin kuin näkyy se vielä vaan joku 3 kun ollaan yli 300. Niin no niin. Juivolla riittää vielä SP:tä käytettäväksi. Ei muuta. Ei. Ja pelkää mennä lähelle sitä ennen kuin lyöt. No mitä? Innovation. Näihin voisi kokeilla sähköä, mulla on vähän semmonen tunne. Käytä vaikka tätä, mikä nyt on meillä on tällä haluiksi olla. Ei tää kuse. Tai ootas, käytä Garulaa sitten, koska tää, me ollaan nyt ainoilla, voi olla tuulihyviä, et Kanji voi kokeilla noihin sähköä. Hyvin tavatia se teki, mutta... Hyvä mä tuulilla. Oho! Alright. Joo. Ei Yukiko muuta osaa kuin tuulta ja hiiliä ja lyödä. Hiiliä? Voisi vaikka potkasta vaan sitä. Joo. Katso ehkä myöhemmin, että onks jää nyt se juttu. Se on sinne vähän outoa, niin ei paljon haittaa. Tää voit viestää sitä tuolta. Vai? No joo, ei kannata käyttää nyt tohon noita SP:itä. Taste the jet! Shuffle time! Mietinkin miksei tuu. Tarvitaanko mitään noista? Nolla fiiliksiä ehkä vois tehdä. Katsotaan. Niin, aina on ymmärsit. Another card. Tower. Aletaanko? Taas. Pitäis joskus alkaa oikeesti mekeä kirjaa ylös, mitä nää tekee, kun ei ikinä muista, mut... Eks oo? Kokeillaan. Osaan chartia. Ai, tästä ei tekikään. No toi ei välttää, että toi niin huono asia. No joo, näinpä. Hard Rock. What is this Pokemon? No eikö se periaatteessa on vähän niinku rahaakin. Niin ja lisää XP:tä, että... Kunhan se ei vaan sitä tarkoita sitä, että nyt sieltä voi tulla Deathikin. Koska sitten jos niin, niin sitten juostaan. Joo, että itse ainakaan olisi paskaa. Näin jo tämmösiä. Kokeis vaikka lyödä näin noita ensin. Nää on joskus ollut semmosia nää ukkelit, että... Ne ei voi tykkää sitä, kun lyödään. I art thou? I am thou. Can't defeat it! Your defense is down! Yeah. Yeah, rampage. Pitää vähän noin kunnolla vahinkoa. Yksi kuoli. Kaksis. Sähkö on sekaan kanssa, mutta ei pidä. Yes! We can smash them all. Let's do it. Let's do it. Gotta smash him all. Gotta smash him all. Ole hyvä.
paitsi jos tulee taas uusi shuffle ja uusi toinen kortti, niin saadaan varmaan peruutettua se. Tietysti niinkin joo. Kumpaa jos tarvitaan vai kumpaakaan. Ei, mä oon kumpaakaan puseen meille mahdu. Eli voidaan vaikka tyhjääkin ottaa. Pidetään vaikka silmät kiinni. Sarasvati. Ah niin, Sarasvuosukunnan. Joo, ei mahdu, eikä kannata. Ai, ei tullut uutta. Ja ennen uutta jatkoa, niin seuraavaan pätkään.